Toisaan ja molemmat. Ai niinku tässä on kaksi kaveria. Kyllä shakki ihan yrittää, ainakin välillä yrittää. Tai sitä kuumuus on toinen mikä tekee sen, että shakki ei liiku. Tän ekamatsin jälkeen porukka on ihan hitaat sipis jo. Niin joo. Joo. Sitten tuo vähän chilimakkaraa lisää, niin hitto rukoilee viimeisetkin nesteet, koska on vasta. Niin just. Oranssi lippu on tossa. Oi vittu. Hyvä yritys oli. No, katsotaan vähän sillä seuraava siihen lippuukin. Vittu se raapeli, se on sun niskas. Se on sun niskas, joo. Oranssi jo. Näin, kun kävin vaan pauttamassa. Okei. Se, ne ehkä ne lähti jostain koukkaan. Se on mahdollista. Okei. Okay. Eli mä ajattelin just, että kauhean meteli. Pelaa niin taktisesti, että ne on tuolla jumissa tuolla vitu. No voit sä käydä, mä voin olla tässä lipu. Joo. Noi vetää noi. Tuu tänne. Kato, noi vetää tossa noi. Noi vetää tossa noi. Tossa noi vihreät. Ja tuo lipu suunnassa on kaksi punaista. Aika hyvä. Tuolla yksi sininen tuolla ylhäällä.
Tuolla suona. Oranssi lippu on täällä näin. Tuos vähän matkan päästä. Joo. Yeah, orange flag is here. Not 5 meters from me. That way. Mm-hmm.